Du märker det nu de där gångerna som din mamma har gjort, de puffar bort bollen. Eller så skulle du bara rulla med då. Det var jättebra. Ja, det var bara bra. Jag sparkar din boll bort. Melkein läpi. Du är snart igen. Joo, melkein läpi sai också. Nu ska vi se om Uffa kan göra den här U-svängen för den är nog svår. Ai, det är tarkka. Tää on niinku rankkarilaitto, kun Messikin menee, niin se tasoittaa sitä nursia. Det här är helt som Messi skulle vara skjuta. Älä nyt mun palloa. Joo, keskity siihen viereen vaan niinku painaa, katot vaan alas painaa. Det där gick så bra. Oj nej, katastrof! Vad var det jag Aftonbladet sa? skriver katastrof! No niin Leo. Se on hyvä huutaa siellä. Hei! Hei. Det var inte meningen. Hei! Ta det lugnt nu. Sparkar Mä olisin täysin. kyllä tasoittanut sitä nyt vähän. Nyt sä oot kuopassa. Hei bro, ei oo ongelma kuolla. No niin, mutta nyt sä potkasit liian kovaa. Ei mä pääsen kiertoon tosta. Se bara sparkar. CR7 kierre. Lupa bara skydda bilen. Aika hyvä. Aika hyvä. Melkein. Mammas tyy. Ei kun menihän se läpi, saat jatkaa. Menikö? Ei se meni tästä. Se Yhdestä, meni kato, tosta. se pitää mennä. Se olisi pitänyt mennä tosta. Joo, Se on tai rististä. tosta. Et se ei voi mennä yhdessä Se vaan. pitää leikata. Joo. Ohoho, dubla. Dubla. Niin kova tykki, että maalikin tuo.